jokaisen poliitikon tärkeimpiä tehtäviä on osata puhua. Tietenkin tärkeintä on ajattelu, teko ja puhuminen siinä sivussa. Kuinka monta hyvää poliittista puhujaa sinä tiedät Suomessa? Äkkiseltään tulee mieleen Timo Soini ja Ilkka Kanerva. Kai niitä muitakin on. Sen sanon kuitenkin, ei minulla tule yhtään tyttöpolitiikon puhetta mieleen. Ehkä joku Hertta Saarinen, kun oli 100 vuotta sitten, kenties. Nykypäivän tyttöpuhujat eivät ole poliittisia puhemestareita. Tämän sinä huomaat, kun kuuntelet naistyttö ykköstä Suomen pääministeri Sanna Marinin puhetta. Näin. Hän ei ole puhuja. Onko hän tekijä? Onko hän ajattelija? Sitä minä, Suomen Kennedy, en tiedä.